Me pakattiin kotimatkailuautoon ja lähdettiin 39 päiväksi tien päälle. Tavoitteena yli 6000 kilometriä ja 6 eri maata. Suuntana Eurooppa. Matkusta kanssamme. Me nyt ajettiin eilen siis tänne Zürichiin, tai vähän sen ulkopuolelle, niin me tultiin yhdelle tämmöiselle leirintäalueelle, mutta tää oli ihan täynnä, kun täällä oli jotkut festarit tai jotkut tässä lähellä. Mut onneksi toi paikanpitäjä oli sit niin kiltti, että se järjesti meille kuitenkin tämmöisen pienen paikan, mihin me päästiin yöksi. Ja eilen siis ukosti ja samalla sit lämpötilat tippui aika paljon alemmas. Mut kyllä täällä on silti tämmönen teepaitasää. Mut nyt tosiaan siis Saksa jäi eilen taakse, niin nyt on aika laittaa Saksan tarrat kohille. Eli nyt ekaksi Saksan lipputarrat. Tulee tänne Tanskan alle. Sitten meillä on myös tää Schwarzwaldin tarra, mikä me ostettiin. Sitten me ajateltiin vielä liimata tämmönen pluutamaton tarra, vaikka niitä onkin tosi monessa maassa niitä kauppoja, mutta Saksa oli kuitenkin eka maa, missä me käytiin siellä. Saksa on kyllä tosi iso maa, siis ihan valtava. Et sen läpi ajamiseen kestää aika kauan. Ja turvallisuuden kannalta täällä tuntui paljon semmoiselta turvallisemmalta kuin Tanskassa ja se vähän yllätti meitä, että siellä oli niin paljon levottomampaa. Katsotaan mitä Sveitsillä on meille tarjota. Täällä leirintäalueella alkoi siis tää festarit tälleen aamulla ja täällä on ihan hirmuiset musat käynnissä. Heti kun me ajettiin Sveitsiin syvemmälle, niin muuttui maisemat, että alkoi tulee vuoria. Ja nyt tähän matkan varrelle osuu just tää Vaalenseen järvi, niin me tultiin kattoo tätä. Niin toi on kyllä tosi kaunis, se on ihanan turkoosi ja kimmeltää tossa. Ja on kauniit vuoret ympärillä. Sitten me käytiin vähän kävelemässä, tästä meni tämmönen joku Kastanjenväg luontopolku ilmeisesti. Me vähän käpöteltiin tonne ylemmäs katsottaa maisemaa. Mutta nämä maisemat on nyt jotenkin paljon enemmän niin kuin meidän juttu kuin mitä Saksassa oli. Että vähän tämmöiset lofottimaiset, mutta sitten enemmän asutusta ja noi vuoret ja vesi. Vesi on tosi tärkeä niin kuin minulle, että Saksassa ei näkynyt paljon yhtään vettä, niin täällä on nyt paljon enemmän, niin se on jotenkin tosi kiva juttu. Me hurautettiin tänne Flimsin lähelle tämmöiselle leirintäalueelle. Ja me toivottaisiin, että me päästäisiin huomenna käydä siellä Sveitsin Grand Canyonilla ja Kaumaseen järvellä ja vähän siellä ympyröissä. Niin nyt me jäätiin tähän yöksi. Me syötiin tänään vielä tortilloja. Me ollaan syöty aika monta päivää nyt niitä taas putkeen, mutta kun meillä on jäänyt aina jotain niistä täytteistä jäljelle, niin sitten meidän tortillaputki on vaan jatkunut. Sen lisäksi me ollaan syöty pastaa tomaattikastikkeella ja lasagne ja tähän asti me ollaan käyty vain 2 kertaa taas ulkona syömässä, että me tykätään tehdä itse noi ruuat aina. Ne on varmasti hyvää ja säästää aika paljon sit kustannuksissa. Ja kuten minä sanoin, että maisemat muuttu, niin nyt tässä leirintäalueellakin on ihan erilaiset maisemat. Että tässä näkyy 2 sivulta tommoset ihan hullut vuoret ja niiden huiput. Noi tiet täällä Sveitsin puolella oli tosi hyvät, että me mentiin moottoriteitä pitkin, niin niitä pystyy tosi hyvin ajamaan. Mut sit kun tänne leirintäalueelle piti poiketa siitä moottoritieltä, niin toikin oli ihan ok pätkä, mutta tossa oli osittain vähän yksikaistasta ja ahdasta. Niin noita ei ole välttämättä hirmu kiva ajella, kun sitten paikalliset tulee vastaan ihan tukkaputkella. Me herättiin sateiseen aamuun täältä Trin campingista.
Se oli ihan kiva leirintäalue, kaikki oli siellä tosi ystävällisiä ja siellä meni ihan hyvin, mutta siellä ei ollut vessan tyhjennystä eikä harmaan veden tyhjennystä, niin se vähän hankaloitti meitä. Mut yöllä tuli sit ihan hirveä rankka sade, sato koko yön, ihan hullu lujaa. Katto sen kun vaan ropis hullusti. Ja no tänä aamunakin sit sato vielä, niin meidän suunnitelmat meni nyt sit vähän uusiksi. Tänään oli siis tarkoitus, että Simo menee pyöräilemään tänne Flimsiin semmoiseen alamäkipyöräilyradalle. Ja sit sen lisäksi me käytäis siellä Sveitsin Grand Canyonilla. Mut me nyt sit saatiin unohtaa ne tältä päivältä. Simo vaan harmitti, kun se ei ole siis enää huomenna auki, se oli vaan tänään auki, niin nyt sit se pitää unohtaa kokonaan. Mut siellä olisi ollut kyllä nyt ihan liian liukasta mennä yön jäljiltä ja koko päivän sateitten jälkeen. Mut me ajettiin sitten tänne Flimsin kylään päin vähän korkeammalle, niin tää on nyt jossain 1100 metrissä korkeudeltansa. Niin täällä oli vähän kivempi leirintäalue, tää on tosi kivan oloinen ja täällä me nyt sit ollaan tää yö ja meidän piti vaan hetki odottaa, että päästään tekemään check-in, kun täällä päin alkaa näkyä jo siestan vaikutusta, että nämä toimistot on kiinni aina pitkän aikaa iltapäivästä. Onneksi yleensä pystyy kyllä asettumaan ja sitten mennä tekemään check-in niin vasta vähän myöhemmin. Ja sade jatkuu. Niin tänään me ollaan nyt sit vaan tutkittu meidän tulevaa reittiä ja katsottu sarjoja ja pidetty sadetta. Nyt tuli vähän sadetaukos, niin me lähdetään nyt katselemaan tohon lähelle noita lehmiä, mitkä laiduntaa tossa. Niillä on noi kellot kaulassa, niin kuuluu kilinä. Ja huomenna koitetaan nyt sit mennä sinne Grand Canyonille, jos olisi vähän parempi sää. Me käveltiin tästä nyt vähän ympyrää ja vitsi täällä on kyllä kaunista. Noin vuoret ja sit sieltä tulee usvaa. Ihanan näköistä. Ja me kuitenkin kävellään vaan tässä ihan leirintäalueen ulkopuolella, että huomenna on varmasti hienoja maisemia luvassa. Mutta tää Sveitsin leirintäalueella kaikilla on niinku rakennettu tohon suurin piirtein taloja ja kaikki kivetykset ja puutarhaistutukset ja muut noiden asuntovaunujen ympärille. Ja sitten tää Sveitsissä annetaan semmoset niinku suljettavat roskapussit. Mä en tiedä, että onko se sit vain turisteille vai ihan niinku asukkaillekin, että kerääks ne roskat aina tommosiin sinetillä suljettaviin roskapusseihin tai jotain. No, me herättiin tänäänkin aika sateiseen säähän. Me jouttiin odottaa nyt johonkin 10:30 asti, että sade lakkas. Mut kyllä täällä vieläkin vähän tihuttaa, mut me lähdettiin nyt siis seikkailemaan tänne luontoon. Me kävellään nyt ensin sinne Kaumaseen järvelle ja sit käydään siellä Reinschluchtin Swiss Canyonin semmoisella näköalapaikalla ainakin. Se on luvannut tällekin päivälle koko päiväksi sadetta, mutta toivotaan, että nyt vähän aikaa pysyisi, et ei satais. Nyt me lähdettiin sit kohti tuota järveä ja nyt se alkaa vilkkua tuolta metsän välistä ja se näyttää niin kauniin väriseltä. Ihan tommoinen maagisen turkoosin sininen. Sitten tähän aukeni tää järvi, tää on tosi kaunis ja ihan kirkas. Tästä näkee kokonaan läpi tonne kalat ja muut. Ja kesäkaudella tähän ihan rannikko ainakaan tälle puolelle ei pääse kävelemään ilman pääsymaksua tohon johonkin ravintolapaikkaan, mut sekin on nyt kiinni, niin tähän pääs vaan kävelemään.
Tää oli pienempi kuin me ajattelin. Me ei tiedetty, että toi Kaumaseenjärvi oli tommonen turistisoitu tai tolle, että siinä oli lentopallokenttä ja leikkialuetta ja ravintolaa ja kaikkea. Et mie en tiedä, mitä me on siitä mieltä, että peritään pääsymaksua tommosesta luontokohteesta. Ja nyt me lähdettiin kiipettää polkua eteenpäin, joka menee sinne Swiss Canyonille ja Ruina-Ultalle ja Sveitsin Grand Canyonille. Täällä pitäisi olla joku näköalapaikka, mihin me kiivetään. Tuossa oli ensin semmoista metsätien tyyppistä tietä. Ja nyt tää polku vähän kapenee ja pienenee ja nousee tonne huipulle. Mutta täällä on hullusti etanoita, tai onko ne kotiloit, kenellä on toi kuori mukana, niin täällä polulla. Nyt me saavuttiin tänne huipulle ja tää menee siis semmoinen kapea polku, jossa ei ole mitään aitoja. Tää on ihan kapea polku ja sit tossa on koko ajan ihan hirmuinen rotko ja pudotus tonne alas. Niin aika pelottavaa kävellä. Ja sit näistä niinku näköalatasannekohdissakin, niissäkin on vaan penkki ihan tossa reunalla. Ei mitään aitaa ja tää on tosi pelottavaa. Sitten kun katsoo tonne alas, niin siinä on ihan hirveä pudotus, mutta samaan aikaan ihan todella ylhäällä noin vuoret. Ja ottaa vaan mahan pohjasta, mutta ei me uskalleta mennä tuohon ihan reunalle, kun ei tosta tiedä yhtään, että jos toi lähtee vyöryä toi maa tonne tai jotain. Mutta tuolla näkyy tommoinen kanjonin seinämä. Vähän saman tyylinen kuin se Mönsklintin kalkkikallio ehkä. Ja sit tuolla menee toi vesi tolleen kurvikkaasti. Mut nyt alkoi just vähän tihuttaa vettä. Mut me jatketaan nyt vielä vähän eteenpäin. Täällä on ollut siis 2 tommoista näköalatasannetta jo ja nyt me tultiin tähän 3. Niin tää on nyt sen näköinen, mitä luulisin, että näköalatasanteet on. Tossa on tommonen hirmuinen hökkeli. Katsotaan, uskalletaanko me kiivetä sinne. Se avautuu tohon hirmu isona. Et sä uskallakaan mennä? Olin ite mennä. Nyt katsotaan. En mä voi mennä. Meet sä muka? En mäkään. En mä uskalla. Ei mennä. Me yritettiin kävellä tonne vähän matkaa, mutta siis toi on ihan tommonen metallinen ja märkä ja liukas, niin me ei uskalleta. Me ei vaan uskalleta mennä, koska toi menee suoraan koko ton kanjonin päälle, niinku, että siinä ei ole mitään alla. Niin me molemmat vähän pelätään korkeita paikkoja, me ei vaan pystytä. Vaan seisottiin tuossa puolessa välissä noita alkuportaita ja ei me pystytä. Meidän on pakko jättää menemättä, koska tuo on niin pelottava. Kertokaa, jos te olette käynyt tuolla. Nyt me koitetaan sitten vielä oikaista jotain metsätietä pitkin takas tonne kylään ja käydä vähän kaupassa ja sitten mennään autolle syömään ja taas alkoi vähän ripottelee vettä, mutta onneksi me kerettiin nyt käydä noissa ilman mitään rankkasateita. Just kun me astuttiin sisään, niin alkoi ihan tajuton rankkasade ja ukkonen. Ja sitten nämä ukkoset tulee täällä niinku heti tähän päälle. Vähänkö meillä oli hyvä tuuri, että me ehdittiin just tulla. Seuraavassa jaksossa vuorossa Italia. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.